Loppukesästä tuli Savonlinnasta noudettua ja pelastettua tuommoinen pitkään seissyt moottorivene, ja tällä videolla lähdetään kyseisellä veneellä saareen makkaran paistoon. Kylläpäs meitä höllii vielä tälleen ihan syyskuunkin kesäillalla. Tänään ollaan lähdössä jatkamaan vähän veneilyä, mikä tuli aloiteltua. Eli haettiin Savonlinnasta 6 vuotta seissyt vene, ja tänään lähdetään sitten saareen makkaran paistoon tonne toiselle puolelle järveä. Katsotaan mitä tästä reissusta tulee. Mulla on täällä tarvikkeet jo kassissa, eli makkaraa, sitten polttopuita ja muuta. Mun täytyy botskiin ottaa tosta vielä köysi, niin saadaan sidottua se kiinni. Ja sitten makkaratikku, makkarakeppi, se täytyy ottaa, koska puukkoa mulla ei ole mukana. Eli lähdetään hyppään tonne veneen kyytiin ja katsotaan, että vieläkö tämän päivän puolella keretään makkara paistaa. Mä luulen, että tästä tulee oikein mukava retki. Löysin sinne ton köyden ja sitten veitsen, että en löytänytkään sitä mun makkaranpaistokeppiä. Sehän ei nyt haittaa. Ja joku kysyy, että mitä täällä on. Moottoritilas, polttoaine, tankki on tossa, akkusi edes. Täällä oli pilssipumppu oli pyörimässä, eli poistettiin vedet tuolta moottoritilasta ja akku on kytketty kiinni. Ei ole ihan paras systeemi, mutta tälle kaudelle varsin riittävä. Avaimet löytyy tosta, laitetaan se kiinni, ja tämä tappokatkaisija naru, tää on ehkä virheellisesti nyt kiinni näissä avaimissa, eli tämähän kannattaisi pistää kiinni pelastusliiveihin, niin sitten jos tippuu kyydistä, niin periaatteessa kone sammuisi. Ja sen verran kova luottohan tähän vehkeeseen totta kai on, että täytyy olla oikein kunnon soutuveneen airot aina mukana. Sitten kun jäädään jumiin, niin sitten pystyy edes jotain tekemään. Nyt on vesi tosiaan niin matalalla, että tää on tosi helppo siirrellä tätä venettä, kun sen kun vaan ottaa airolla pohjasta kiinni ja lähtee sitten pyörittelemään venettä tonne kohti ulappaa. Ollaan mietitty tuohon vähän laituria ensi kesäksi. Olisi meinaan ihan pikkasen mukava, jos jollain on myydä semmonen hyvä ponttoonilaituri, niin kiinnostuneet ollaan. Nyt on niin tyyni keli, että nappasin siitä tuon tuulilasinkin pois, niin saa rauhassa nautiskella. Mä huomasin kavereiden kanssa, kun ajeli, ettei mennyt heidän puhettaan kuulla, jos oli tuulilasi niin edessä. Rimmataan toi moottori tonne veteen ja katsotaan, että josko se lähtisi. Eli ryyppyä tosta vaan, 3 sekuntia pidetään avainta pohjassa. Ja siitä se lähtee sit käyntiin oikeinkin nätisti, ja tosta vaan pakki päälle ja lähdetään varovasti peruuttelemaan täältä rannasta tonne kohti ulappaa. Täällä on kaikki työkalut ja muut totta kai heti tässä esillä, koska tää on täytynyt vähän semmoista pientä säätämistä tehdä, mutta se kuuluu kyllä todennäköisesti asiaan. Mä huomasin, että silloin kun kone on kylmä, niin tää on hyvä pitää trimmausta vähän niinku pienempänä. Ja sitten kun kone lämpiää, niin sitten voi trimmata sitä konetta vielä alaspäin. Eli siitähän tuli aika paljon sanomista viime videolla, että en ollut kulma trimmannut tarpeeksi, niin se ei kulma kulkenut, mutta muistakaa, että kun kameralla kuvaa, niin se ei ikinä näytä kovinkaan realistiselta. Testattiin mennä myöhemmin, niin just 40 tai sitten loppujen lopuksi kulki. Ja huomasin, että kylmällä koneella tämä käy vähän jotenkin hassusti, jos tämän trimmaa niin kuin ihan alas. Tämä lähtee tästä mukavasti nyt kulkemaan. Mutta toki tälleen kun laajakuvalinssillä kuvaa, niin eipä se oikein miltään näytä. Aivan peilityyni järvi, niin tällä kelillä tää menee kyllä tää järven ylittä todella mukavasti tää botski. Katsotaan nyt kun lähestytään pikkusaarta, niin himmataan vähän sen, että ei olla sitten missään ihan karikolla kuitenkaan. Kyllä mä voisin sanoa, että luontoäiti meitä höllii kyllä tällä hetkellä. Mutta ruuhka-aika täällä on, eli useampi vene on ainakin kalassa ollut, niin otetaan mennä heti kättelys pois tästä edestä ja suunnataan makkaran paistoon ennen kuin aurinko laskee. Eli tuolla näkyy saari ja sinne olisi tarkoitus rantautua. Eli ajetaan aika lähelle moottorin kanssa ja sit siinä lähempänä niin tarvii varmasti airojen kanssa soutaa sit se loppumatka, että saadaan hoidettua se rantautuminen turvallisesti, koska siinä varmasti on kiviä ja kaikkea muuta, ainakin tuolla päin on kiviä.
Eli mennään tuohon saareen, mutta katsotaan varovasti, että päästäisiin turvallisesti ja mahdollisimman kuivin jaloin perille asti. Kännykässä tämmönen appi, kun karttaselain on ihan kätevää, eli täältä pystyy kattoon, että ei ole mitään ainakaan merkattuja tietoisia kiviä tällä puolella, mistä ollaan rantautumassa. Ja yksi juttu, mikä sitten pitää muistaa, että aiemmin kesällä täällä oli noita lokin poikasia, täällä oli lokin pesä, mutta nyt sitä ei enää ole, niin nyt pystyy meneen tonne. Harmillisesti vähän missasin tuon auringonlaskun, mutta no, kyllä tää peilityyni järvi, niin tää on mukavaa katteltavaa. Koitetaan tähdätä tonne väliin. Eli kun katsotaan nyt, niin kohta ottaa varmaan keula. Ja sitten kun hypätään tonne, niin otetaan tosta vaan toi naru mukaan, niin saadaan sitten vedettyä itsemme kuiville. Tehdään me nyt niin, että samalla kun mä ponnistan, niin mä pidän tästä piuhasta kiinni, koska muutenhan toi karkaa toi vene. Eikö se aika hyvä kallio valittu, koska tässähän ei edes nää jalat kastunut, kun päästiinkin jo tänne. Se olisi kuulkaa siinä. Eikö se ole aika hyvän näköinen paketti. Tosta vaan sitten nuotio tulille tuonne. Mä ollutkin joskus aikaisemmin notski, niin päästään sinne sitten tekemään. Huhhuh, onpas kyllä makosat kelit vielä näin niin kuin syyskuussakin. Ja täältä kun pistetään tänne vielä notski tulille, niin mikäs sen parempaa sitten. Siinä on aikaisemminkin nämä ollut nuotio, niin yritin ottaa mahdollisimman pientä puuta, että ei tarvitsisi jättää tänne mitään jälkiä siitä, että ollaan käyty. Eli otetaan tosta vaan varovasti ja sitten vaan Helsingin Sanomat täältä ja pistetään ne lihoiksi. Samalla seurataan tätä meidän venettä, että se ei katoa. Ja tossa on joku kala on tohon kynitty. Todennäköisesti lokkien toimesta. Katsotaan, että saadaanko tää nyt syttymään sitten Hesari avulla. En tietenkään mitään muuta sytykettä ottanut, mutta sanomalehti. Se on ihan varmasti fiksu. Kuivaa puuta totta kai, kun sytytään nuotio, koska muutenhan siitä ei tule sitten yhtään mitään. Ja kohta alkaa kuulumaan varmaan semmoista ihanaa rätinää. Ai että, siitä se lähtee nuotio tulille. Yllättävän nopeasti kuitenkin syttyy tommonen kuiva puu. Ja sillä välin tarvitsisi etsiä, jos täältä löytyisi joku risu, mieluusti kuollut puu tai joku, mistä saataisiin tehtyä makkaranpaisto. Tikku, eli ihan vaan puukolla veistelleen sitten. Täältä löytyy ainakin hyvän näköinen risu, niin ei tarvitse ehjää puuta, elävää puuta lähteä rikkomaan. Eli katsotaan, josko tuot lähtis noin. Siitähän tulee sitten meille hyvä tikku. Alkuun meinasi ottaa metallisen, mutta sehän olisi ollut aivan huijaamista, että täytyyhän se paljain omin pikkukätösin tehdä. Kameran jalka olisi tietenkin ollut ihan fiksu idea, mutta no ehkä ensi kerralla. Tuosta tulee parit risut tonne, niin josko me saatais tästä jotenkin veisteltyä. Tuossa on just oksa hankalasti, mutta tostahan me veistellään. Mitä mä saisin kameran sillä lailla fiksummin, että näkyisi jotain? No, muutama kerran kun vedetään tästä, niin hyvä siitä tulee. Siitähän tuli kuulkaas ihan täydellinen. Ja mitä täältä löytyy, niin paperia. Sitä täytyy olla. Sen lisäksi löytyy tämmönen limppari. Täytyy muistaa hörppiä jotain. Tuolla on mulla makkaraa. Ja sit totta kai Antsun sinappi. Antsun sinappi oli mukana myös tuo Ranskan reissu silloin keväällä. Ja näin mä Wilhelmin juustomakkaraa. En nyt yhtään osaa sanoa, että kuinka jauhosta tää on tai onko tää oikeeta makkaraa, mutta niin kauan kun siinä lukee grillimakkara, niin kauan se on hyvä. Nyt sit täytyy vähän ehkä järjestellä tätä, että no nythän me saatiin sitä paljon elokuvamaisempi, kun vähän järjesteli noita puita ja hillos olisi paras, mutta mä luulen, että mä en nyt ala sitä venaile vaan. Semmoinen pinnalta palanut ja sisältä kylmä, niin sehän on se klassikko, mikä yleensä tulee, kun videolla makkaraa paistaa. Mutta kokeillaan pitää se vähän tässä kauempana ja kääntää se sitten jossain välissä. Niin katsotaan, jos kohta päästään maisteleen limppari sekä Antsun sinappeja. Sitten vaan kotia kohden. Katsotaan, että josko venekin nousisi paluumatkalla plaaniin, koska ainakin yksi makkara on sitten lisätty voimanlähteeksi. Nyt mä voisin sanoa, että tää on kyllä, se on niin hyvä, kun se tulee tällä reissulla olemaan. Tää ei enää paremmaksi muutu. Siinä on alamakkara suoraan täältä saarelta käsin moottoriveneen kanssa. Toi minä äsken kellua karkuun, se pääsi vähän karkuun, mä nappasin, se on nyt kiinni. Meinas tulla nolovideo, että kun olisi jäänyt ilman venettä tänne saareen. Seuraavaksi syödään maggara. Mikäs olisikaan sen parempaa kuin Antsun sinappi. Tää on niin hyvää. Oikeesti. Voin suositella. Ja täältä sitten vähän limonaadia kaveriksi. Niin syödään nää ja
kerätään kamat ja kotia kohde. Ai että vanha klassikko. Sisältä kylmää ja päältä kuuma. Tämä on hyvä. Jaha, eiköhän päästä nyt lähtemään, että vähän se vielä savuttaa, mutta se on kyllä nyt sillain stumpattu kyllä toi, että ei varmaan siitä enää lähde kyllä kalliolta palamaan. Eli otetaan tästä vähän vauhtia ja päätään kyytiin, niin päästään mahdollisimman pitkälle. Mä otan taas tuulilasin pois, se oli vaan kuvien ajan tuossa siinä oli. Noi, katsotaan. Törkätään meille vähän tuosta vauhtia, niin päästään kohta sitten peruuttamaan. No täällä on kakussa vielä virtaa, on asia ainakin sen verran, että saa vielä koneen käyntiin. Tosta ja... Aina mukavaa käydä vähän saaressa. Otetaan täältä kamat taas alas, niin ei lentele sitten niin hirveästi. Otetaan, että kun saatais koneen lämpöiseksi, niin voitais trimmata sitä vähän alaspäin ja otetaan sitten ihan kunnon täysiä, niin kuin kaikki halus silloin edellisellä videolla. Mennään niin paljon kuin antaa myönnä. Nyt mennään noin 40 kilometriä tunnissa. Työvenehän tää käytännössä on, niin ei tää sen enempää kulje, mutta mun mielestä ainakin ihan tarpeeksi. Tää on justiinsa sopivan kokoinen vene tän kokoiselle järvelle, että ei oo yhtään liian iso eikä yhtään liian pieni. Justiinsa sopiva. Otetaan trimmaa moottoriikin jo vähän ylöspäin, et huomaa, että tässä tulee heti paljon kiikkerämpi. Mut joo, tää on kyllä tosi käytännöllinen vene ollut, että tosta kun ottaa ton tuulilasin pois, mikä on ihan vaan pikakiinnikkeellä, se voi nostaa tosta pois, niin silloin kun on kavereit kyydissä, niin on paljon parempi jutella. Ja tässä videon kuvateskin on parempi, koska nyt toi olisi ihan huurussa. Mut nyt on kuulkaas käyty vielä nauttimassa loppukesästä. Mun mielestä voidaan sanoa vielä kesäksi, koska täällä on kuitenkin tänään ollut 23 astetta lämmintä. Eli kyllä tää vielä niinku kesää on. Vene toimii, nyt on päästy plaaniin niin kuin halusitte, noin 40 kulkee, mutta tietenkin nyt kun GoPro kuvaa, niin ei se kummoiselta näytä, trust me, mutta ei ole tarkoituskaan päästä kovin lujaa, vaan periaate on se, että muutamassa minuutissa pääsis järven ylitten, niin se olisi niin kuin parasta. Ja mä koittaan tähtää tonne rantaan vielä, niin saatais vene turvallisesti sitten parkkiin. Täytyy jossain kohdassa varmaan tuota akkua vähän seuraa, paljon siellä on virtaa jäljellä, kun no ihan varma lataako tää vehje tätä akkua kuitenkaan. Ja nyt sitten moottori vaan ylös, kun ollaan päästy mahdollisimman lähelle. Nyt sitten vaan trimmataan kone aivan ylös asti ja sieltä voidaankin napata jo avaimet parempaan talteen niin sanotusti. Eli talveksi tänne tarvitsisi vielä kehitellä sellainen systeemi, että olisi niinku päävirta katkaisija, koska tällä hetkellä mä nappaan täältä aina vain hakun plussana vaan irti, tai sama se olisi miinusnapakin varmaan irrottaa. Mutta aina homma toimii tällä tavalla, niin ei ole virtoa sitten täällä. Harmillisesti se vähän tonne laskee vettä, johtuen siitä, että se vuotaa jostain tästä välistä, mutta sen saa talvella kyllä nyt korjattua. Tää on vähän harmillinen, kun ei ole tosiaan sitä laituria, mutta ihminen on siinä mielessä mun mielestä aika tyhmä eläin, että aina vaan valitetaan, eikä osata olla kiitollisia siitä mitä on, että nytkin harmittaa, kun ei ole sitä laituria, mutta toisaalta mä oon just käynyt moottoriveneellä saaras paistaa makkarat, että onks mulla oikeesti aihetta tai syytä valittaa, niin ei oikeastaan, mutta aina on tavoitteita ja sellaista motivaatiota mennä eteenpäin, kun on tällaisia rakkaita harrastevehkeitä. Ei tarvitsisi välttää tuolla laituriakaan, kun pistäisi vaan tähän isoon kiveen propuun ja siihen, kun saisi tuon koukun kiinni tai sellaisen renkaan, että saisi sitten tämän veneen siihen kiinni, niin se olisi varmaan aika lailla hyvä. Nyt ollaan tässä pehmeällä hiekalla masusta kiinni, niin sen veneen voi jättää tähän ja tosta mä vaan sidon sen sitten tonne kiinni, niin se ei sitten kuulkaas karkaa. No, vähän saattaa housu kastua.
Olipas mukavaa. Onko mulla kännykkä vielä taskussa vai tippukohan se tonne? Pistetään se kuulkaas täältä. Noin. Voin ottaa ton irti. Eli tämähän saa sitten tonne kiinni. Tosta vaan kassi vielä. Mulla on täällä erittäin hyvä tällainen pölli tässä rannassa. Mihinkä tää tulee kiinni. Noin. Ja sitten sehän saa kireelle, kun ottaa tästä vaan. Noin. Mä luulen, että se pysyy siinä. Tarvis tähän kyllä tehdä joku kunnon sydeemi. Mutta juu, tämmönen oli nyt sitten kuulkaas makkaranpaisteluvideo. En tiedä, tehdäänkö tälle vuodelle vielä venevideoa. Laittakaa kommentti, jos haluatte. Voitaisiin me tehdä video, missä propataan vähän kiviä, että saatais paremmin toi vene kiinni. Se ei karkaisi. Mutta yläpöykku videolle kanava tilaukseen. Ja tää video oli tässä. Kommentti alakertaan, mitä venevideo haluatte. Kiettipätkää on tulossa, ellei oo jo tullut. Mä en tiedä, koska se video tulisi, mutta katsotaan. Moro moro, olipas hyvät makkarat.